Katsotaan näkyykö se tässä tiukassa finaalipuristuksessa. Maailmanmestaruuskilpailuissa 2022 Nazarov 60 metrillä halleissa MM4. Juoksee radalla 4 ja on siinä telineessä valkoisessa paidassaan. Ilman suomalaisia miesten 60 metrin sileä ja Nazarov repii sieltä keskeltä, tulee kovaa, mutta ei riitä tänään, sillä hänen vierestään kuitenkin Abeikon Sri Lankasta on tämän kisan ykkönen. Abeikon pystyy tässä kellottamaan parhaan ajan 6.66.